Seuraavaksi arvoisa yleisö, Junnu Sippola, tervetuloa tänne. Mistä ne tunteesi? Mä tiedän seuraavan biisin seuraavan levy eka biisi. Isomman, kato mä oon Star. Perkele. Nimenomaan. Jee, kato. Starana, no niin! Menee liiallisen. Alright. No niin, hyvät ystävät. Tervetuloa nekin, jotka tuli täällä niin kuin 8 jälkeen. Tosi kiva, että teitä on näin paljon täällä kuuntelemassa. Junnu Sippola. Soitetaan tämän älppäri tässä nyt niinku läpi. Tässä LP:ssä, eihän se LP nykyään, se on CD. Niin tässä oli mukana yli 20 soittajaa ja tietysti se, että jos me nyt alettaisiin joka biisi soittamaan sillä kokoonpanolla, millä me se tehtiin, niin eihän sitten tulisi mitään. Se olisi hirveä kaos tässä, mutta mä oon pyytänyt tähän Julkkari bändiin Karin tietenkin tuolta armoitettu Kosminin soittajan Äky Kiiskinen. Ja tietysti Musti oli monessa biisissä mukana. Musti ilman muuta oli rumpoja Pertti Kuivala bassossa. Ja nyt soittaa täällä tässä eka biisissä slide-kitaraa Riku. Yes! Tuli se Rikua nyt vaan. Ja pistävät menoksi. Ready? 1, 2, 3, 4.